Tervehdys taas kaikille. Ja se olisi sitten aika jatkaa. Ei kun... Mihin me mennään? Niin tänne joo. Mä vähän muistelinkin. Se olisi aika jatkaa tätä. Tätä. Ootas, mites mä tää nyt tosta. Harry Potteria. Itse kun taas menee niin hienosti. Ja tällä kertaa menemme ylös. Ahaa. Ollaanko me koskaan oltu näin ylhäällä? Anteeksi tota... Tuon jos voisin räjähtää. Hei! Terve! Voisin hoitaa myös tuon. Sille on sitä palloa nyt. Okei. Okay. Tää helvettiä. En tiedä. Räjäytin sitten vain jossa Roninkin. Can we please all agree that... Kiitos. Mitä te teette, katit? Mä yrittää leikkiä keskenään täällä. Mut kun kumpikaan ei oikein tiedä, miten leikkiä tosikassa. Ahaa. Joo, ymmärrettiin. Me ei olla menossa sinne ylimpään. Ja kun ollaan pas näköjään. Ollaanpas näköjään. Koska studentin Pearl. Please. Can we do something about you? No. Nothing? Mitäs tämä haluaa? Ah, niin aivan. Seuraavaksi on... Labyrintti. Hehehehe, okei. Okay. Let's go! Go! Mihin se menee? No niin, Flictorialur, ei kun mitä. No terve kaveri. Täällä pitää käyttää siis kaikkia oppimaansa. Niin tota... Noin ja... Cedric saa olla taas hyödytön apina. Ahaa! Nice! This is nice! Sitten mihin suuntaan? Okei. Okay.
Selvä. And I know there is much money. Right now, I'm concentrating to this moment. Because this is my test. Johan nyt taas on. Mace task, Lefleur. Can I please go move forward? No, sieltä taas Victor hyppii. Menkää vittuun. Noniin. Cedric jää sinne jonnekin. Found the key! Just one moment. Miten tuonne pääsee? Ah, sinne pääsee tuolta kautta, okei. Okay. Tämä on hyvin epäilyttävää. Okei. Okay. Ah, mun pitää tätä hämähäkkiä, okei. Okay. Mikä voi? No niin, ensin houkutellaan. No niin, kiitos. Okei. Okay. Tää on kiva, kun toi hämähäkki nyt. Okei, sä et tee mitään. Okei, okay, hyvä. Come on, come on! Vaan liiskas meidät tuolta. No niin. Hyppää, Harry. Kyllä minäkin pelastus, jos joku hyppäs naamaan. Minun! Minun! Siellä on pokali. Wuhuu! Selvä. Tuo kuvan jäätyminen oli hieno. Baby! Tarvitsen tuon ja minun käteni ja sitten minä tarvitsen sinun lasit. Now I can't say anything. Sitten minä tarvitsen vauvan. Joka onkin oikeasti Voldemort. Jolla on lasit. I don't care about this.
Oli myös ystävänä, kun se antoi lasit takaisin. Joo, okei. Aha. X. Au. Come here. X. Cedric, ei se tee sulle mitään. Se olen minä, jotenka se haluaa. This is surprisingly easy level. Noin. That's it. Avakadevakka. Jaa, en osaa. Noniin, äiti ja isi, tulkaa auttamaan. Juoskaa lapset, me autamme. Oh. Ja juuri sillä hetkellä, niin, Cedric palaa kuolleena takaisin. Cedric on kuollut. Tässä on se. Tässä on lapsesi kokoamisohjeet. Sinä siellä olet, huijari! Plup. Täällä on oikea professori Vauhkomieli. Terve, minä olen täällä! Level complete! Joo, sain tuon ja en saa tuota ja continue story. Hei, minun. Hei, Fleur! Mitä? Excuse moi! Okei, niin aivan totta. Sinä haisit ihan paskalle. Aivan, joo. Eiks naiset pidä paskahajusta? Hei! Ron, mikä ilme tuo oli? Terve, moikka, menkää pois! Emme kaipaa tätä enää. Hagrid on hyvin iloinen, että hevoset lähti. Ja se oli vuodet 1-4. Seuraavaksi aloitamme, oho mä sain peräti 30% tästä pelistä läpi. Elikkä seuraavalla kerralla menemme sitten vuosiin 5-7. Kiitos kun olitte mukanani tähänkin asti jo. Jatkamme sitten ensi kerralla seuraavassa PC... Eiku mikä tää, seuraavassa CDs. Joo, joten eipä tässä mitään muuta sitten kuin morjesta!